sä päässyt tänne? No hieno reissu. Se on sininen otsa. No hieno väri. No niin, Kosken korvalle tultiin. Siellä mukavasti satalee siellä ulkosalla. Ei tää nyt mikään oikein niinku... Ei kelejä pidellä. Ilma. Ei oo ilmoja pidelläkään tämä reissu. Ei se mitään. Ei vittu enää takaisinkaan kääntyä. Kuitenkin on tultu. Ei mitään, syödään pikkusen vähän, jutellaan sitten. On vähän väsy painat. Ei hiukan nukkuu vielä. Sä et nukkunut ollenkaan, se tulee maistaa. No mitä, otti se 2 tuntia. Millä jaksaa ihan hyvin. Mutta siinä syödään vähän taas ihan uusi ihminen, parempi mieli tuossa.